Koko hommaa pyörittää kaksi isoa tekijää, jotka varmaan tunnistat näistä kuvista. Hautala ja Routa. Tehtäväni on kouluttaa teidät voittamaan, ja sen te myös opitte. Ette te tiedä ottelemisesta yhtään mitään, kunhan raha virtaa entisen malliin. Sulla on mahdollisuus käräyttää Routa ja Hautala. Se olisi vuosikymmenen pidätys. Mutta oot sä valmis siihen?